Moi taas kaikki! Täällä on seuraava video viikolta. Täällä on ekana Dude ja Onsku. Sitten kuvaaja pelaa jommankumman meidän kanssa. Sitten se on taas jompikumpi meistä. Mä pelaan eka Duden kanssa. Okei, sit kuvaaja sen jälkeen pelaa Onskun kanssa. Ja sit se niinku oikeesti, mä vihaan vähän tätä näyttöä, että tulee täällä. Mä menen puuta. Mäkin menette. Asutaan tässä läheistöllä. Okei, mennään tuonne metsään niinku asuu. Me mennään jo kuolla täällä. Ui! Joo, siinä Onnin vieressä on hyvin, tai Onskun vieressä hyvin stonee. No niin, Mutta kun yleensä niin suomea vai englantia? Ai mitä? Okay. My god! Ai, voiko se kuvaaja mennä pois edistä? Joo. Kiitos. Kiitos. Ensimmäinen 12. Hyvä, tässä ei ole toggle crouch. Kumpi hakkas äsken dirttiin? Okei, eli... Oliko se tästä Niin muistakaa, huomenna tulee se superparkki-video. Ehkä. Mut ainakin mä haluan. Okei, eli mä en... Mä oon ihan Minecraft-mestari. Mä oon Minecraft noobi. Painetaan vaikka 10 minuutin välein. Okei, mut Okei, no niin, vihdoinkin. Siis, joo, otetaan eka vaikka Ei, miksi mä laitan tasalta. tätä tähän? Sitten 10 yli, sitten 20 yli, sitten 30 yli. Mitä kello nyt? 15. Eikö sun pitäisi ensin tehdä lankku ennen kuin sä saat tammipuuta? Ei, mä tein just 6 crafting töitä. Ei,